pienen. Joo, siinä tulee pieni pyöreä. Miksi se meni, kun ensin kuuluu kolaus ja sitten kolaus. Jäi kiiveen päälle. Tsup. Kiva. No ensin hakee pinnaa ja sitten vasta voivottelee öljypohjaa. Näin. Kuka se muuten löysi tää linna? Koja. Aha. Sitten oli nimi, sitten oli vaan nimi, ettei ollut mitään. Tommosia ne sit on. Se on aika jykkäle. Harakka on ihan siinä aitiopaikalla nyt. Joo, se näyttää siltä tästä. Kyllä se hienosti lensi. Joo. Matalalta. Meillä oli vaan vähän kaukana. Jos se tasavalas, niin nousi ylös vähän. Nyt se katselee ympärilleen. Ja jatkaa syömistä. Pitkät siivet.